Liisa, kuuletko sinä minua? Kuulen. Aha. Liisa, äijäkö sinulla oli vuotto, kun sinä meille tänne kielipesään tulit? 3 vuotta. Olitko sinä silloin pieni vai suuri? Pieni. A nykyään joko vuotta sinulla on? Minulla on 7 vuotta. Aha. A sit äijäkö vuotta sinä käit kielipesään? Vot sinä tulit, sinulla oli 3 vuotta, a nykyään on 7 vuotta. Äijäkö vuotta käy? 4 vuotta. 4 vuotta käit. Oliko sinulla hyvä olla kielipesässä? Hyvin. Hyvä. Kunnapa sinä nykyään suoriuvat lähtemään? Школа. Konsuvo lähtet skolaan? Syksyllä. Syksyllä lähtet skolaan. Hyvä. A tahtotko sinä lähteä skolaan? Ei. Et tahto. En. No, a mindehet? Школа on niin vesselä. Tässä on vesselä. Школassa ei ole vesellä, tässä on vesel. No Liisa, zato sinä skolas rubiet opastumaan ja kasvat moiseksi suureksi, tiedäjäksi, ihmiseksi. Rubietko hyvin skolas opastumaan? Hyvin. A jälleen skoloa, kun rubiet käymään, jälleen skoloa? Universiteetto. Tänne tulet? Ildupäivykerhoh. Ildupäivykerhoh. Iltapäiväkerho. Kun sun skolas loppevutaan urokat, sit sinä rubiet käymään yhteis Uljankel, Vanjankel, Nikitankel, toisen Vanjankel, da? Kaikki yhteis rubiet käymään tänne ildupäivykerhoh. Kuule Liisa, a voinko vielä kysyä sinulle? Voinko kysyä? Voin. A vot kun sinä loppiet skolan Vieljärves, tässä meidän kylässä Vieljärves, kun sinä lähtet ille opastumaan? Universiteetta. A kus sinä rubiet ruodamaan jälleen universiteettoa? Tässä opastaja. Rubiet ruodamaan opastajan nyt tässä. A kus tässä? Kus? Tässä karjalan kielen koti. Aha. I rubiet togos ruodamas kielipesäs vai rubiet keittämään syömisty? Kus rubiet ruodamaan? Ei, opastaja. Sinä rubiet opastajan ruodamaan. Kenenkel? Pieni lapsen kel. Sitten sinä suvaitset pieniä lapsia katsoa? Suvaitsen. Aha. A ketä rubiau käymään tänne pienis lapsis? Kuinka sinä reknailet? Ken rubiau käymään tänne? Marfa, Varja. No kuule Liisa, kun sun Marfa da Varja, sit toinah kun sun sinä rubiet ruodamaan, hyhäi kaiken rojah jo suuret Liisa. Sinulla katso skolas pitää 11 vuotta opastua, sit universiteetas 5 vuotta libo 4, sit vaiku 15 vuoden peräs sinä roittos tässä ruodamaan. Sit on nako Vanjan lapset tänne ruvetään käymään, Nikitan lapset, Koljan lapset ruvetään käymään, uskotko? Sit sinä ruvet heidu katsomaan. Heidu katsomaan. Oliko sinulla hyvä olla kielipesässä nämä 4 vuotta? Hyvä. A mitä tässä hyvää oli? Mitä tässä hyvytty oli sinulles? Minä kiisaama. Mitä vie? Vie opastaja. Opastittu vie. Karjan kielen. Vie mitä? Vie minä. Kunnapa käyttö joka päivä ja 2 kertaa päivässä? Käynyt. No kun sun teidu suoritette, kunnapa työ 2 kertaa päivässä, kun teidu suoritette ja työ käyttö? Pihal. Pihal se kisaito juoksendelitto muka? Muga. Oldiko kielipesässä hyvät syömiset? Hyvät. A kudami syömisiä sinä suvaitsit kaikis enemmän syödä? Kudami syömisiä? Suppu pietinchu. A kun sä pietinchän keitette suppu, minkä? Suppu on magi. Da. I suppu on pietinchu. Pietinchu 4
Des Magei. Magi. Magei, hyvä. Muistatko, no tiedätkö, kens teille syömistä keitti? Тетя Зина и Аня. Anja. A minkä nyky Anja ei keittänyt? Ei ketään Dikretus on Oli и Вова on. Hän oli dekretas vuvua katsomassa. A tulogo Anja meille ille ruodamah kielipesää? Tulou. Konsubo tulou, tiedätkö? Hän tulou jo nedalin perässä. Недалин перä. Kesäkuussa derubia ruodamah, ja sit syksyllä uvessa tulou keittämään. Vot, hyvä. No passivo sinun hyvä. Kunne voi siellä nykyi matkuat? Kunne voi lähteä nykyi? Kijama. Kenenkel? Ulemkel. Давай, Kua.